mä kun tuolla blogissa on jo höpöttänyt itsestäni kaikenlaista, joten mä en tässä nyt rupee. Mutta mä rupesin ja rupeen tai jotain, niin teen ton opit tuntemaan minut haasteen nyt täällä videolla. Tää on aika kerta kun mä kuvaan, joten tää on vielä vähän pieleen mennyt, mutta eikö aloiteta? Joo. Eka kysymys on, että minkälaiset sukat mulla nyt on. Ja mulla ei ole sukkia ollenkaan, kuten näkyy. Ei mitään. Missä asennossa nukatat helpoiten? No toi kysymys on vähän sillä lailla, että kun mä osaan nukahtaa ihan missä asennossa vaan ja nukkuminen ei ole mulle ongelma. Joo, eli siis ihan kaikissa asennoissa nukahdan. Sitten, että oletko siisti vai sotkuinen ihminen? No siis, mä oon hyvin sotkuinen. Tai siis mä tykkään, että mun huone on siisti. Mutta kun mä en ikinä jaksa siivota sitä, vaikka se on sotkuinen, joten siitä huomaa, että mä olen sotkuinen ihminen. Seuraava kysymys, siis tää on 4. Eli uskotko rakkauteen ensisilmäyksellä? En. Mä en ainakaan, koska mä en voi rakastua kenkään, jota mä en tunne. Yleensä se menee niin, koska se on vähän niin kuin, jos sä näet ihmisen niin, että se voi saman tien olla sinun tai jotain vastaavaa. Sitten 5. Että mitä syöt yleensä aamupalaksi? No siis, nythän mä en oo syönyt tänä aamuna mitään. Ja siis yleensäkään mä en syö aamupalaa. Jos mä syön jotain, niin se on ruisleipää. Joo. Eli siis yleensä ruisleipä. 6. Pisin aika, joka olet ollut nukkumatta, se on mä nyt ajattelen, että jos mä herään 6 aikaan aamulla, 7 aikaan aamulla, sit mä valvon silleen menee kellon ympäri, sit se on 7 illalla ja siinä on mennyt 12 tuntia, niin mä saatan nukkua jotain, ei siis valvoa jotain 24 tuntia. Vähän, joskus enemmän, joskus vähemmän, riippuu vähän siitä, että nukuttaako mua vai ei. Sitten 7. Ja oletko hyvä valehtelija? En. Voin suoraan sanoa, että en ole, mutta en mä hirveästi tykkääkään valehtelusta. Että joskus valehtelen, mutta en mä hirveästi siitä tykkää. Sitten, oletko oikea vai vasenkätinen? Mä oon oikeakätinen. Terve. Ja sitten toi on 8. Ei, kun 9. Se on 9. Tykkäätkö nimestäsi? En. Mä vihaan mun nimeä. Koska se on tommonen lyhyt ja ytimekäs, mutta tosi ruma nimi. Että joku ehkä vähän pitempi, silleen kuitenkin. Sitten viimeinen, 10. Ja viimeisin kuva, jonka otit, no siis mä otin sen tällä. Ja että mä otin tän kuvan viimeksi. Se on mun veljistä. Joo. Ja niin. Ei siinä varmaan muuta sitten, että saa lähetellä pyyntöjä ja